Wow, varokaa noita tyyppejä tuolla. Oi! Mennään tuonne kaljalle. Oi! Baari. Baari! Ihana! Baari, sitä juuri kaipasin. Kalja. Minä tykkään baareista. Se oli Sam. Anteeksi herra. Mä oon täällä. Oi, sinähän on... Ja sinähän oot ja Frodo sieltä. Mitä Frodo täällä tekee? Kannaakaan ole täällä tällä hetkellä. No, mitäs? Saako olla kalliaa? Kyllä, ehkä, mutta Ehkä. ei viini rypäikkarää. Okei. Mutta sehän on parasta. Oo. Ai niin. Nyt minä muistan. Sinä et pitänyt niistä. Joo, totta kai. Ei meillä ole muuta. Mä haluun sitä. Hei Sam, meidän välille alkaa parantua. Mikä tuo on? No, piirrä kaljaa. Oi! Onko? Oi! Oliko täällä sellaista? Ei täällä sitä ole. Minä join kaikki. Katsos nyt sinä olet ihan tyhmä. Olet yhtä tyhmä kuin tuo herra tuolla nurkassa. Hei, anteeksi. Onko tuo herra tuolla nurkassa hieno tyyppi? Hän on hyvin törkeä ja tyhmäkin, yhtä tyhmä kuin sinä. Älkää puuko hänelle. Hänellä on likaisa housut. Tekee mieli. Tekee mieli. Puhua hänelle. Taas mukaan. Minä käydä. Hei, täältä tulee kallia. Hei, tuolla on tuollainen tyyppi. Sehän on Frodo. Hänellä on sellainen käärä. Mikä käärä? Mikä? Viinirypäinen käärä, tietenkin. En mä nyt noin tyymää, että sun pitää kaata kalja. Oi, viinirypäinen. Mitä? Ai sä olet. Käärä. Oi, hänellä tuli taikavoimia niin kuin... Ei oo mitään taikavoimia. Kun se vaan... Oli salaman nopea. Ja nyt se juoksi tuulimaailmaan. Minä juoksin tuulimaailmaan. Tuulimaailmassa olen. Ja täällä ei näe eteinen. Minä näin. Viinirypäle maailman isoimman viinirypäleen. Oi. Hän on se. Tule syömään minua. Juoksin. Nopeasti. Tänne. Oi. Kuule, kaikki sanovat, että olen ystättymäkin sinä. Saa sisään. Hei. Mitä? Heippa, hei. Joku minä en halua. Mitä? Et halua olla vankinani? En minä sinua vangitse. Sillä minä en ole vankityrväläinen. Kuka sitten olen? Olen Aragorn. Onko tyhmä? En ole tyhmä. Olen Gondorin peliä. Hoi! Hei! Anna hänet takaisin, vaikka en tykkääkään hänestä. Juu, sillä näyttääkin. Älä. Hän esittää. Usko pois. Se oli tärkeää sanoa. Siinä ei ole. Niin, eikö sä huomannut? On aina oma huomannut.
Ta-da-da-da-da. Oi, pelottavaa. Ai. Vilma on ihan... Ei, Sofia. Ai, ei hän ole. Ei, Vilma, ole kamala. Mitä sinä puhut? Ei, Vilma, kyllä. Niinpä. Mitä sä sanoit? Kärkikengät. Pelva kärkisenkiä. Haa! Koska haluan Mitä, vain Vilma? jäädä. Oi, Vilma, missä sinä olet? Tarvitsen sinua. Siis Sofia. Ei, kun pitää sanoa Vilma. Mikä se on? Oi, näin kauniita unia Vilmasta. Ja Sofia on filmistä päässä filmistä. Rakastan Sofiaa. Kuka hän on? Oikeasti. Okei. Tuntelee. Mutta no sijaan. Kaikki haluavat sen käärön, mikä sinulla on. Jopa pahikset. Olet vaarassa, Brodo. Niin, Brodo. Brodo. Bono. Mä sekoitan Brodo. Mä en aina huomannut, että se on taloja. No niin. Mennään. Ilmansuuntaan. Mikä ilmansuunta täällä on? Veikkaan, että etelä. Tai en tiedä. Aivan sama. No se minusta Aragorn on kiva. Minusta kaikki ovat tyhmiä. Niin, sinun mielestä kaikki ovat sinun mielestä. Kivoja, koska esitä. Tämä elokuva alkaa kertoa Samin esittämisestä. No. Mitä te teette? Me halutaan syödä. Ei nyt syödä, mutta kun meillä on hampaitakin. Kuule, ei hampaata ota yhtään. Ei. Mutta hampaat on tarkoitettu syömiseen. Eikö olekin? Ja kahvia juomiseen ja kaikkeen kivaan. Niin kuin omenapuskeluun. No älä nyt valita. Siinä on omena. Purskele se. Taivaasta. Uskopaikka. Hullu. Miksi Frodo vetää piliä? Eihän kun se oli Sam. Luonnollisesti. Ei! Täällä on itikoita niin kuin kakkaa. Lala. Ai, se oli minä Sam. Voi voi. Minäkin haluaisin käärön. Mutta en. Olet koskaan kyllä halunnut. Ai, minne? Rypäle maahan vai? Vihaan rypäleitä, mutta olen vain halunnut nähdä minkälaista siellä on. Olisi siistiä kyllä mennä siinä, mutta ei syömään rypäleitä, vaan katselemaan paikkaa. Kapalaa. Ai niin. Olen piskas arveni. Poppari. Mä pidän oikein paljon.
Tätä ei se tarkkaan tätä juumia enää. Se ei just kauniita uunia vyömästä. Mä oon toi tyyppi. Ai. Nää. Oletko valmis teloitukseen? Sitten sinun, eikä minun. Mä kävin niissä mun tuon päällä. Tällä.